Moi kaikki. Mulle tuli semmonen idea, että me voitais tehdä semmonen jännä juttu. No, ei, jos Tintti katsoo sitä videoa, niin ei semmonen jännä juttu, mitä me Robloxissa ollaan tehty. Te ette tiedä mitään jännistä jutusta. Hahaha. Niin kato, mä teen semmosen jännän jutun, että mä siis teen semmosen vedenalaisen talon, itse asiassa semmosen seinämän sinne lasista. Tähänkin tulee kyllä soituttu jo ihan just nyt. Ihan just ja nyt. Kyllä. Nyt se on soittu. Ei tarvitse pelätä, että tänne tulee riippereitä. Paitsi että miten ne on spawnannut sinne valastuihin paikkoihin? Voitteko kertoa kommenteissa? Onko riipperit häkkereitä? Vai ei? Musta ainakin tuntuu ihan siltä, että ne on isoja häkkereitä. Mutta mä kuvaan täällä.